Joo, morjesta. Mä oon vähän niinku viidakon keskellä oikeastaan. Ensimmäinen apina koko Thaimaan-reissulla niin käveli vastaan tuossa äsken, missasin sen kameran kanssa. Mä lähdin käymään täällä näköalapaikalla. Kello on nyt 10:09 aamulla ja tänne olisi saanut lähteä 7 aikaa. Tänne matkaa yhteen suuntaan tommonen 3300 metriä ja oikeastaan koko matka ylämäkeen. Pikkusen rupeaa olemaan jo Suomi-poika hiessä. Lakkia ei viitti pitää päässä, kun se sulaisi päähän. Mutta vettä menee ja onneksi tässä nyt on varjossa suurimman osan ajasta, mutta tämmöisissä maisemissa mennään ja kyllä mä tonne ylhäällekin pääsin. Mulla on nyt matkaa sinne varmaan about kilometrin verran. Mä otan sieltä sitten vaikka jotain vielä. Mutta harmittaa vaan, että en lähtenyt aikaisemmin, koska nyt rupeaa olemaan silti, vaikka nyt on joku 28 lämmintä, niin mutta vähän liian myöhään. Mutta moi!